No niin, siirrytäänpä pienen lehdistötilaisuuden pariin. Käydään vähän pelijohtajien ja parhaana palkittujen kanssa peliä läpi. Aloitetaan Lapuan parhaana palkittu Janette Lepistö. 6 lyötyä tänään. Mitä jäi Kajaanin reissusta mieleen? No, rankka reissu on ollut tästä, kun ollaan tuplareissulla, että ihan hyvin saatiin se voitto sieltä, mutta ei itsellä ihan hyvin kävi tänään reissulla. Ja hyvillä fiiliksillä on vaan peliä. Ja mukava pelata, kun kerrankin ei satanut. Totta, nyt on monta peliä satanut. 6 lyötyä. Niitä on tällä kaudella tullut taas aika hyvin pinnoja. Missä on salaisuus? En mä tiedä, mä yritän tehdä sen oma hommani mahdollisimman hyvin ja auttaa joukkuetta sitä kautta. No niin, kuulostaa hyvältä. Ei sen enempää. Entäs Reetta Korhonen, mitäs pelistä jäi mieleen? No päällimmäisenä on, että hävittiin ja ei saatu lyömällä ainuttakaan juoksua. Tuntui, että oltiin vähän lampaita, että ei oikein missään vaiheessa saatu konetta käyntiin. Ulkopelissä oli myös paljon hyvää ja sulla kulki peli hyvin. No joo, näköjään kun täällä istun. No niin. Ja no oikeastaan päästetään pelaajat saman tien tuonne loppuverryttelylle ja puretaan sitten pelijohdon kanssa vähän enemmän vielä asioita. Jukka Liikala, tuntemuksia. No joo, tuntui ihan siltä, että oltiin tuossa pelissä, varsinkin ulkopelissä oltiin hyvin mukana ja pystyttiin lukemaan aika hyvin, kun nuo Kajaanin yritykset aika vähin jäi varmaan kolmostilanteet, ettei Kajaksella ei varmaan oikein monta ollut, mutta toisella saattoi muutama enemmän olla siinä. Joo, kolmostilanteet kaiken kaikkiaan 17-6. Joo. Kyllä yksi annettu, niin ulkopeli on täysin tyytyväinen ja Janetella oli eilen nyt tällä yksi palkitulla niin vähän hiljaisin päivä eilen, mutta tänään kuitenkin 6 lyötyä, niin kyllä sillä se vaarallisuus aina löytyy ja tänään mahtava lyönti kolmosluvusta läpi siinä merkistä viimeisellä, että se on silloin Janetella hyvä päivän juoksuja tulee ja se riittää yleensä meille tällä ulkopelillä. Oikein. Mites teillä nyt jatkuu? Tuplareissu on nyt ja... Tuplareissu tehty vapaa viikonloppu ja olisikohan vinkku sitten ensi viikolla joskus loppupuolella. Kotona. Eikö laitaa mennä vinkkuun vielä, että olisiko perjantaina. Niin just. Alright, ei muuta kuin tsemppiä loppukauteen. Saku Komulainen, ajatuksia? No eihän me sisällä päästä vähän haastamaan. Paljon piti varilla, ettei nyt yhtään voi ottaa siihen, että jää huonoa kohtaan. Ja sitten kun se ykköskausi tuli, niin se nollasta lähti, oli muutama aika hankala. Tai oli hankala päivä, toki kaveri pelaa hyvää ulkopeliä ja sille täysin kunnia, ei siinä mitään. Ulkona monta semmoista hyvää juttua, että kun vähän vastuuta tälle päivään jaettiin, että kyllä sillä moni pelasi semmoisia juttuja, mitä vähän semmoinen hätävarana joutuu pelaamaan, että paljon jaettiin tänään kuorumaa. Vähän rankempi fysiikkapätkä alla, niin tää oli selkeästi meille semmoinen budjetoitu peli, missä me voidaan kuorumaa jakaa, että ei totta kai kaikki pelit lähdetään voittamaan, mutta jos me jossain kohtaa kierrätetään, niin kyllä se ilman muuta toki on noin Lapua ja Jyväskylä, joka me rytmitetään tuo meidän harjoittelu. Kyllä me oltiin tänään jalallakin tosi huono, että kyllä tuo fysiikka tuossa vähän näkyy siinäkin, että ei me tänään kuljettu hyvin ja kyllä toki sillä lailla tyytyväinen, että monta semmoista juttua, mitkä ei ole onnistunut aikaisemmin, varsinkaan kärkijengiä vasta, että siellä tehtiin muutamia hyviäkin ristejä. Vähän harmille oli just tämä Janete toisen jakson avaus viimeisenä lyönä, pääsi lyömään sen 2 pinnaa siihen. Vähän 2 pallolla viimeisellä lyönä, niin ei olla viimeinen. Se olisi ollut torjumalla katkaistavissa sen vuoro, mutta löi kyllä rapsakan vedon siihen. Et sitten kun joudutaan perään, niin ei, hankala on niin kun tulla näitä kärkijengiä vastaan sitten tappioasemasta rynniä. Että pitäisi päästä johtoon ja ahdistamaan, että päästä sillä vähän siihen pelin päälle, mutta
parempi voitti ja Jossitille ei tarvitse. Essi Saastamoinen tänään pois kokoonpanosta. Ei kai mitään vakavampaa. Ei ole mitään sen. Vähän sairasteluja, niin kuin sanoin, niin kuormaa jaetaan ja huolehditaan siitä, että kun tuossa alkaa kimara, mutta meidän päävastusta, että me ollaan silloin terävimmillään. Ja seuraava peli on Se on sitten Vihti. kotona ensi tiistaina. Sitten käydään Rauma ja sitten tuleekin tämä Valkkaadi, Lappeenrantaa, Kempelettä ja Viinijärvettä siihen putkeen me kyllä lähdetään keskittyneelle puolelle. Oltaisiin siellä sitten kesän parhaassa iskussa. Paljon on pelejä jäljellä ja pisteitä on vielä paljon jaossa. Ei muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä molemmille. Joo, mulla on kysyisin tuosta lyöntipaikasta vielä vierasjoukkueen pelijohtajalta. Oletteko pelannut tällä kaudella vielä niin kuin yhdelläkään toisella yhtä huonolla lyöntipaikalla kuin tänään pelasitte? No, ei ole kyllä pelattu ja vähän se ihmetytti, että katoin ennen juhannusta olevan pelin Raasti Kempelettä vastaan niin vähän tuosta Vimeosta. Mun mielestä siellä syötävällä paikka silloinkin taitaa kyllä olla korjata. Joo, se siinä pelissä taas ratketa ja voi sanoa, että ihan hirveän tyytyväinen valitsevan tilanteeseen en ole. Onko minkälaisia toimenpiteitä kotijoukkue tehnyt asian korjaamiseksi? No kyllä sitä on varmaan soitettu ihan kentän tekijälle ja kaupungille. En tiedä, pitää kohta varmaan soittaa Suomen rajojen ulkopuolelle, että tulkaa sieltä auttaa. Tai sitten pitää tehdä itse. Ei siinä sirkkeli kätteen ja siitä se palaa poikkeen. Tuossa noita rullia näyttää vieressä olevan. Tässä näytä Salteksen miehän ja korjaa se yöllä, kun vaan sanoo. Eikö ne ole töissä jatkuvasti? Ei muuta. Alright. Kiitos. Selvä. Tämä tässä. Toivottavasti saatte kentän kuntoon. Toivotaan. Kyllä,